ja tulee toinen tuolta. Se on toi pääsee tuolta. Oi, te kattomaan näin. Joo, tää on. Onks tää nyt muuttunut tällaisen? Joo, niin olihan tää. Aito tuli. On aito tuli. Aito juna. Oli ollut joku tekninen ongelma. Kuvataan nyt tässä näitä. Kuvataan näitä sitten. Kuinka pitkä tää tää ei ole? Eres sun VK-antotusta. Meitä menee täällä. Kissun kissu. Jaha, se laittaa valot päälle. Ravintola, jaha.
eterna, digamos, en tu tubo es eterna. Hace falta la pacchetta. Bene, qualcuno quale costa la pelle? O costa la ricu? Sì, abbiamo come
Mutta tää nyt päällä. Joo, se on. Mutta ei, no, ei mitään.